Nää pakkia vaan! Stop! No, tää on hyvä. Vähän tää kestää. Tolleen sitä on jotkut kaaret siihen, sitä on sellaisen reki. Niin joo, se on niin punakuona vetää sitä. Mut jos me tääkin hajotetaan, niin tääkin menee rikki. Ja tää on vaan, tää on saatana paikka. Niin, en mä tiedä. Olisihan tässä toi kaasupullokin tietysti. Asekkaat. Niin ja hei, no, tiedätkö sä niitä, kato kun ne hyppäs niistä vesiputouksista niin tynnyrin kanssa. Niin mene asekaappiin ja vedetään vähän aikaa veden päässä. Se rupee paukat kuuluu, niin vähän himmaa. Niin, esimerkiksi. Noin. No, ei muuta kuin hommi. Ei oo Vittu, tää on jumalauta kyllä on hieno. lumilauta. Ja ovi! Se ois niinku nyt sitten valmiin. Valmis! Titanic, rautavuori, Titanic, rautavuori, maine kauas kantautui, sen eessä ihmismieli antautui, ja minä olin Titanic, jättiläinen Titanic, äärimmäinen, aina miehen vertainen, ja uskoin, että oisin tässä ainutkertainen. Oi. Näin poltetaan vene. Saatana. Rupee vittuille. Pistitkö sä tupakaksi? Hyvä. Älä nyt 8 litraa bensaa lattialla. Tää on vähennyksiä. Niin ja milläs toi moottori muuten käynnistyy? Eikö se kipinällä käynnisty? Siellä saattaa tulpan päässä nyt vähän potkia. Tullaan sitten veneellä vastaan kun jysähtää. Tai ovella tai mikä toi purjekangas ja sitten on toi lumilauta tuolla. Saatana. Viisasti. Tää koko saatanan kajuutta haisee ihan bensalle. Oh. Tää on sitä veneilyhurmaa. Pitäisköhän meidän jättää se meidän radiokutsu nyt vetämättä sitä. Sitä on muuten akunkin päällä. Mitä? 6 litraa bensaa saatana. 6 litraa bensaa saatana. 6 litraa bensaa saatana. Kaikki akun päällä, hyvä. Niin. Mä oon nyt 2 tuntia kerrottu tätä saatanan lätäkköä, että se pääsis paskalle. Joko nyt? Kerro sitä paperia. Niin. Jonnihan on englantilainen. Vaikka pitää olla 2 kertaa. Niin. Muistitko sä Lassi laittaa se oven lukkoon, ettei tänne pääse asiattomiin? No nyt sieltä tulee jo. Pistetään ovi lukkoon. Noin. He olivat saarroksissa 4 päivää. Ei ruokaa, ei juomaa. Vain tonot. He kelluivat Tyynellä valtamerellä ja pyysivät apua.
Sehän taas. Sieltä sivusta. Vedä pienellä nopeudella, niin... No nyt on hyvä. Anna olla. Niin joo! Tää tulee sukellusvedessä. No niin, Jonni ei halua pyykätä, niin nyt se pyykkipoika pyykkilaudan ja lähti lautaille. Katsotaan miten käy. Oh. Miten ei sinne tajunnut sattuu niin saatanasti joka paikka? Mullakin tuli mustelma tuohon käteen. Se paino vähän. Se on niinku säpäei. Oot sitten roskannut luontoa. Vittu, kyllä tuntuukin ihan silleen mukavalta vauhdilta. Mitähän tää kestää? Vittu, kyllä tuntuukin ihan silleen mukavalta vauhdilta. Missä se ovi muuten? Mä siihen liirtonkin. Joo, se meni. Kyllä sä kauhavassa menit siellä. Vittu se meni kyllä siis ihan täysiä mä menin. Missä se ovi muuten? Äskenhän se oli tässä, mutta... Muistatko sä ottaa avain? Ai niin joo, voi vittu. Ne muuten taisi jäädä siihen oveen. Vittu. Missähän se muuten? Onneksi ei ollut Vilerein ovi, kun sillä on aina ovi auki. Ota komealla. Meillä on toi keräyslautta. Vitsi vaan. Nyt on kyllä vähän hyö. Ja Jonni ei
Nyt mä en tiedä miltä se näyttää kun se panee. Nyt tippua. Ai ai ei! Hyvä! Jotain monta niin lujaa suoraan. Joo, katsotaan mitä nyt. Jonni laittoi nyt oven auki, että mitä nyt käy. Vittu sä oot niin söpön näköinen kun sä nouset pintaan. Tiesitkö? Ei täällä muuta asiakas ottaa enää tätä takas. Tää on tehtaalle, että tää on ihan riittävä. Tässä oli vesiongelmia. Vähän kosteus häiriöä tossa.